sitten tätä patruunan rasvaa. Okei, ja näihin rasvoa laitetaan lehti. Mennään sinne. Millä sitä on? Pitäis tuota takkoa päin. Takapäin jyrräyttäis. Mitten tuo kääntö? Tätä kääntösylinteriä vielä rasvoa muuten ja ajan sitten pihalle. Sitten pannaan vielä noihin rasvoja kääntelöön kuormainta, niin leviä tuo rasva sitten all over the place. Tuohan se onkin mukavassa paikassa. Eipä sen suopis tuosta kyllä. Voi vaan pattessa sen suopis sitten. Suopihan se. Manna rasvua rytinka. Ainakin. Tuohon ylälaakeen. Helmani rasva. Se on tuo ylimmäisen laakeri. Ja sitten yläpuolella jossa. Kiivetään tuonne ylös. Oksalla ylimmällä perti. Pysyisikö se tuolla? Se pysyy kun kerkii tänne se tuo ala. Oksalla ylimmällä. Missä kohti täällä on? Tuolla se taitaisi olla. Siinä se on, enkä muukaan muu. Kun sen saisi vaan ton rässin vielä, niin eihän tässä. Mikähän tää tässä sitten olisi? Tehä se, kun rässin saisi. Jollain tuo. Letkujahan siinä on. En minä nyt siihen mene, kun on tätä hommaa. Meni kyllä rutiinakoon.
sijeellä. Sitten pitäis tuon taitisin tuon taittosylinterin pian saada tuosta patun päältä. Patukaisen, Nyt jos se ajaa ihan tuohon. Tuo kyllä tihkuttaa tuossa öljyä vähän. Tuo liitin on tuo. Tuo nimittäin, tuo puristusliitari. Ei paljon, mutta pikkusen. No, jossahan se ikä näkyy. 20-30 vuotta vanha kuorma, niin jossain se. Jossahan se pitää näkyä. Uutta semmoisen. Uutta vastaan vaan voi olla. Ei. Ei voi olla uuden karheen ihan. Sinne meni rasvo. Tuo olisi tuossa mukavalla kohti. Menisikö sinne tuosta? Tuosta rasvo. Saattais vaikka mennä. Astumme tästä pois. Jatkamme taittopunkin. Tuossa on sen. Sen nippa. Nippendo. Vielä. Nyt meni hyvin rasvo. Tässä ei ole kuin tuo köyrä. Tässä tuo köyrä, niin nostuu vähän ylemmäs. Siinä. Rasvata köyrä. Köyrä. Mitenkäs se tämä on, tämä köyrä tässä? Köyrän rasva. Ja siinä elämässä on köyrän rasva. No. Köyrän rasva. Mikä se on tässä tämä? Tuolla on sen nippa. Köyrän rasva. Taitaa olla jie, se taitaa kyllä. Yksi nippa, johon ei mä. Tää nosto se ilma ja kahta. Katsomu ja kauhistumatta taas. Köyrärra. Tossa muuten huomoi, että on niinku ammattimaisempi. Niinku nämäkin on suojattu, nämä rasvanipat tuossa. Niin kuin hakkisouvarissa ne on kaikki avoimia, niin nehän nuo ne metässä, niin nehän lentää ne nipat, niin helvettiin niistä aika äkkiä. Oikein hyvä on niissä. Pä siinä. Mutta sitä itkuaatossa lentää, niin nosto se ilmaa sitten.
kuuma ilma puhalla. Tullaako se yhtä? No jäätä tai jotta. Jäätähän sillä liivan mukaan on.
eipä sinne mennä pirasta. Pyrski. Näin se käy, sinne meni rasvo ja vielä hyvä. Hieno homma, nyt se on rasva. Oh jee. Tuonne rasvakin ja... Tuossa on vielä nuo. Tuossa alue. Tämä rasvattu, niin on pantu semmoiset välikkö alkuperäiset rasvat. Semmoiset jäykkiä, jotka pakkasella määrin. Lämmitte molempia ja kunnolla rasvaa. Mutta noin se männö kun lämmittää, niin se rasvaa. Ajan tuohon pihalle ja kiänteleen sitä vielä tuota kiääntölaitetta, niin tuo rasva levii tuonne ympäriin.
Siinähän sä alkaa nyt olla savotta kunnossa. Tää huomenna hydrauliikan lämpiämässä, kun on, niin vielä teroittelee no karsintaterät, niin sittenhän se alkais olla kun savotta. Näin huolsimme patruuna ja patu yhdistetty.